Hei, olen kaksoisliekki Sini ja tervetuloa mun kanavalle. Nyt on 2 päivää vuoden vaihtoon, eli 2025 on ihan kulman takana. Toivottavasti kaikilla oli mukava rauhallinen joulu ja itselläni oli 2 viikkoa täynnä joulukiireitä, joulutöitä ja myös jouluaattona olin töissä ja mun oma tytär täytti 18 siinä joulun tienoilla ja tällainen tuli sitten meille postissa, eli tää on kotitonttu. Eli vielä näissä jouluhengen energioissa mennään ja tietysti rakkauden energioissa. Ja paljon erilaista muutosta ja siirtymää on käynnissä ja kasvua ennen kaikkea. Viime videolla me aloitettiin lukemaan kirjaa Twin Flames Finding Your Ultimate Lover, Jeff and Shalia. Näyttää tältä. Ja tästä kirjasta me aloitettiin luku 5. Eli viime videolla käytiin The Mirror Exercise askeleet 1 ja 2 ja tällä videolla on tarkoitus käydä askeleet 3 ja 4. Eli tämä on 4-askeleinen harjoitus, joka toimii ihan kaikkeen, mikä sun ulkoisessa maailmassa, tässä hetkessä, sun omassa todellisuudessa harmittaa sua. Ja sä tuot rakkautta siihen paikkaan, alueeseen, aspektiin itsessä ja sun tietoisuudessa, joka kutsuu sinua tuomaan rakkautta siihen paikkaan. Ja sä teet sen tällä työkalulla. Eli paras lahja, minkä sä voit antaa itsellesi, sun kaksoisliekille, sun kaksoisliekkiliitolle ja ihmisille, joita sun ympärillä on, myös lapsia, jos sulla on, niin tämä on valtavan hyödyllinen työkalu. Eli mennään siihen lukuun 5 ja tämä on nyt sitten video. Luetaan luku 5 osa 2 ja mennään askeleet 3 ja 4. Mutta jotta me päästään askel 3 paremmin sisään, niin kerrataan vähän niitä askel 2, mitä siellä oli. Eli täällä on tämmöinen The Mirror Exercise Step 2. Täällä on 4 eri esimerkkiä, jota me käsiteltiin jo viime videolla. Mutta käydään ne läpi, jotta me päästään tähän askel 3. Eli sen verran kerrataan vielä. Eli askel 1 on, että sä identifioit lyhkäisessä lauseessa ja kerrot lyhkäisesti, mikä sua sun kokemuksessa, ulkoisessa maailmassa harmittaa. 2. Sä käännät lauseen kohdistamaan itseäsi. Eli sä tunnistat, että sun sisällä oleva maailma kutsuu sinua tuomaan rakkautta tähän paikkaan, tilaan sussa itsessäsi, jossa sä koet harmituksen. Askel 3 on kysymys. Onko tässä lauseessa yhtään totuutta? Vastaus on aina kyllä, koska sä ainoastaan voit kokea, mitä on sun omassa tietoisuudessa, mitä on sun omassa värähtelyssä. Ja jos tämä on aidosti oikeasti sun kokemus, niin silloin se on totta. Ja askel 4 on sitten kaikista tärkein askel, koska tämä on se, missä paraneminen tapahtuu. Eli sä tuot rakkautta alueisiin, paikkoihin sun itsessäsi, sun tietoisuudessa ja sä tuot rakkautta. Eli annat itsellesi rakkautta, mitä sun sisin pyytää, mitä sun tietoisuus pyytää, mitä sun haavat tai traumat siinä tilassa pyytää. Ja
mennään tähän esimerkkiin 2. Eli täällä tosissaan on, että kirjoita lause uudelleen ja käännä nominit ja pronominit osoittaen itseesi. Esimerkki A. Eli täällä oli 2 esimerkkiä. Yksi oli perheeseen liittyvä, yksi oli työtilanteeseen liittyvä ja 2 oli kaksoisliekki esimerkkejä, joita kaksoisliekit kokee yleisesti kaksoisliekki dynamiikassa ja suhteessa. Eli täällä oli esimerkki A on perheesimerkki ja askel 1 on: minun siskoni harmittaa minua, koska hän aina kiusaa minua, kun puhun hänen kanssaan. Askel 2. Eli nyt sä käännät tämän saman lauseen osoittamaan itseäsi. Olen harmistunut itseäni, koska minä aina kiusaan itseäni joka kerta, kuin puhun itselleni. Ja mennään sitten tähän askel 3. Eli tässä askel 3. sä kysyt itseltäsi, onko tässä lauseessa mitään totuutta. Ja kuten äsken kerroin, vastaus on aina kyllä, koska tämä on sinun kokemuksesi. Mene syvemmälle, kunnes löydät juuri syyn tähän ongelmaan. Mutta kuten kuuluisa Buddha kerran sanoi, vedä vain piikki ulos ja mene eteenpäin, älä jää katselemaan sitä. Tämä on siksi, että jos me psykoanalysoidaan jokaista yksityiskohtaa, mistä meidän harmitus on peräisin, me menetetään meidän fokus menemällä sisään ja rakastamalla niitä alueita itsessämme, jotka kutsuvat rakkautta. Ja ylianalysointi on itse asiassa harmituksen kontrollointimuoto, ja me vältellään sillä etenemästä seuraavaan askeleeseen, eli askel 4 tässä harjoituksessa. Rakasta itseäsi tekemällä askel 4 ja siirry eteenpäin paranemisessasi, kun seuraava harmitus nousee pintaan. Eli tähän A-esimerkkiin, jonka mä juuri kerroin tästä siskosta, niin sä voit jatkaa näin. Eli minä olen harmistunut itseäni, koska minä aina kiusaan itseäni joka kerta, kun puhun itselleni. Ja nyt kysyt itseltäsi, onko tässä lauseessa yhtään totuutta tai mitään totuutta. Ota aikasi ja mietiskele, kuinka tämä voi olla totta sinun tietoisuudessasi. Voinko minä kiusata itseäni? Ja missä olosuhteissa minä kiusaan itseäni? Sun vastaus saattaa näyttää joltakin tältä. Kyllä, minä kiusaan itseäni. Minä huomaan joka kerta, kun puhun itselleni päässäni, mielessäni. Minä sanon negatiivisia asioita itsestäni ja minä uskon, että minä en ole täydellinen jollakin tapaa. Oletan, että jos joku muu sanoisi näitä asioita minulle, minä tuntisin kiusaantuneelta. Ja olen ihan varma siitä, että jos minä sanoisin näitä asioita muille ihmisille, hekin tuntisivat olonsa kiusaantuneilta. Joten kyllä, tämä lause on hyvin totta minulle. Ja vihje, muista, että tähän askel 3 vastaus on aina kyllä. No, jatketaan esimerkki B-hän. Ja täällä oli Riley esimerkkinä ja tämä oli työkaveri. Eli askel 1. Riley
harmittaa minua, koska hän odottaa, että annan enemmän meidän työsuhteessamme kuin mitä minä vastaanotan häneltä. Askel 2. Eli käännät tämän saman lauseen osoittamaan itse itseäsi. Olen harmistunut itseäni, koska minä odotan itseni antavan enemmän minun suhteeseeni kuin mitä minä vastaanotan itseltäni. Askel 3. Sä kysyt, että onko tässä lauseessa yhtään totuutta. Ja sä vastaat kyllä. Minä en anna itselleni mitä minä tarvitsen ja minä odotan itseni antavan enemmän minun suhteeseeni kuin minä voin antaa. Minä teen näin, koska minä toivon, että minä voin saada jotakin minun suhteistani, mitä minä valitsen olla antamatta itselleni. Minä tiedän, että minä voin parantaa riippuvuusmallien syklin, koska minä tiedän, että universumin luoja on paranemisen lähde ja onnellisuuteni, ei muut ihmiset. Tämä on syy, miksi Railin käyttäytyminen harmittaa sinua niin paljon. Raili heijastaa sinulle epälinjautunutta puolta sinussa itsessäsi, joka ei anna sinulle itsellesi, mitä sinä tarvitset. Sinun harmituksesi ei itse asiassa sillä ole mitään tekemistä Railin kanssa ollenkaan. Olet ainoastaan harmistunut, mitä sinä teet itse itsellesi sisimmässäsi, sinun omassa tietoisuudessasi. Sinun harmituksesi sinun itsesi kanssa on se syy, miksi sinä koet Railin, sinun työkaverisi, tässä hetkessä. He auttavat sinua parantamaan ydinlukon, sinun kaksoisliekki-liittoosi. Työstä näitä ongelmia itsessäsi, kun Raili esittää niitä sinulle, heijastaen niitä sisällä itsessäsi. Raili tulee luonnollisesti putoamaan pois kyydistä tai tulee linjautumaan sinun uuden värähtelyn kanssa, sallien uuden askeleen kohti sinun kaksoisliekkiäsi ja harmonista liittoasi. Sen ei tarvitse olla Raili tai sinun kaksoisliäkkisi tai sinun sisaruksesi, jotka esittävät sinulle näitä ongelmia tai haasteita. Kaikki ihmiset ympärilläsi, jopa joku, joka kulkee sinun ohitse, voi aiheuttaa sinulle harmituksen tunteen. On sinun työsi, kun sinä menet eteenpäin sinun lopullista rakastajaa, puhdistaa nämä kuviot ja mallintumat, jotta sinä voit puhdistaa tien sinun harmoniseen kaksoisliekki-liittoon ja pysyvästi ylläpitämään sinun harmonisen liiton. Tekemällä The Mirror Exercisea on toiminta, joka ei lopu, kunnes saavutat täydellisen liiton. Mennään esimerkki C, eli esimerkki C ja D on nyt kaksoisliekki-esimerkkejä. Esimerkki C:ssä askel 1 identifoitiin harmitus, mitä me koetaan ja tunnetaan meidän kaksoisliekin kanssa. Eli olen harmistunut kaksoisliekkiini, koska hän ei kommunikoi kanssani puhelimessa. Askel 2, käännä tämän lauseen kohdistamaan itseäsi. Olen harmistunut itseäni, koska minä en kommunikoi itseni kanssa. No, onko tässä lauseessa yhtään totuutta? Kyllä. Minä en kommunikoi minun autenttisen itseni kanssa.
Minä uskon, että jos minä ilmaisen sitä, kuka minä todella olen sisältä, minun kaksoisliäkkini tulee hylkäämään minut tai torjuu minut. Minä tiedän, että torjumalla minun autenttisen itseni on itseni hylkäämistä ja sitä, kuka minä olen sisältä. Mutta minä en tiedä enkä ole varma, kuinka tuntea turvalliselta olla itseni muiden ympärillä ja etenkin kaksoisliäkkini. Kuten huomaat, tämä harmitus ei itse asiassa sillä ole mitään henkilökohtaista tekemistä sinun kaksoisliäkkisi kanssa, mutta sillä on tekemistä sinun itsesi kanssa. Sinä et voi kontrolloida sitä, miten toiset havaitsevat, käsittävät, ymmärtävät sinut, kokevat sinut tai miten he reagoivat sinuun. Eikä se itse asiassa ole edes sinun työsi välittää. Sinun työ on ainoastaan ilmaista sinun autenttista rakkautta ja luovaa ilmaisua, joka sinä olet. Sinun kaksoisliekkisi työntää sinua pois ainoastaan vain siksi, että sinulla on mahdollisuus mennä syvemmälle rakastamiseen sitä, kuka sinä olet ytimestäsi. Etkä kontrolloida sitä, miten sä ilmestyt tai näyt tai mitä olet kaksoisliekilläsi. Kontrolloimalla sitä, miten sä ilmestyt tai näyt, luo ainoastaan lukkoja läheisyyteen sinun kaksoisliäkkisi kanssa, koska sinä teet lukkoja olla läheisesti sinun itsesi kanssa. Katsotaan sitten viimeinen esimerkki D. Eli esimerkki D:ssä askel 1. Olen harmistunut minun kaksoisliäkkiini, koska hän ei halua olla kanssani tai hän ei halua olla missään tekemisissä minun elämässäni. Olen harmistunut, koska tunnen oloni hylätyksi ja petetyksi. Askel 2. Olen harmistunut itseeni, koska minä en halua olla itseni kanssa tai halua olla missään tekemisissä itseni kanssa. Olen harmistunut itseeni, koska tunnen oloni hylätyltä ja petetyltä itselleni itsessäni. Peiliharjoitus toimii aina, koska sinun ulkoinen maailma on heijastus sinun tietoisuudestasi ja tietoisuuden tasosta, jotka luodaan sinun ydinvalinnoista sinun omassa mielessäsi. Se, mitä sinä valitset sisällä itseäsi, on mitä luot itsesi ulkopuolella. Ja tämä on tulos ja totuus vetovoiman laista. No mennään sitten tähän askel 3. Eli tämä oli minä olen harmistunut itseeni, koska en halua olla itseni kanssa tai olla missään tekemisissä elämäni kanssa. Olen harmistunut itseeni, koska minä tunnen hylätyltä ja petetyltä itselleni itsessäni. Ja askel 3 on tietysti kysymys, onko tässä lauseessa mitään totuutta. Vastaus on kyllä, kyllä tämä on totta. Minä kamppailen olla itseni seurassa
universumin luojan seurassa ja jumalallisen itseni kanssa pitkiä aikoja, jos ollenkaan. Minä en ole 100% tyytyväinen elämääni, joten minä turruttaudun. Minä luon tapoja mennä pakoon puolia, joista en pidä itsessäni ja minun elämässäni. Huomaan, minä hylkään ja petän itseni, koska minä en kuuntele itseäni. Mutta minä kuuntelen, mitä muut tahtovat minulta, ja minä toimin sen pohjalta, mitä muut haluavat ja tarvitsevat, koskien itseäni ja minun elämääni. Kuten huomaat, sinun kaksoisliäkkisi rakastaa sinua totaalisesti, näyttämällä sinun epälinjautuneet ajatukset ja toimet, joita sinulla on kohti harmonista kaksoisliäkkiliittoasi. Jos et sinä voi olla sinun omassa seurassasi, sinun jumalallisen itsesi seurassa ja kuunnella ja toimia jumalallisen itsesi mukaisesti, et sinä voi olla sinun kaksoisliäkkisi läsnäolossa pitkiä aikoja, jos ollenkaan. Koska uudelleen sinun kaksoisliäkkisi on yhtä sinun kanssasi. Miten sinä voisit olla pitkiä aikoja läsnä kaksoisliäkkisi kanssa, jos sinä hädin tuskin pystyt olemaan läsnä sinun autenttisen ja jumalallisen itsesi kanssa? Ei se toimi niin. Sinun kaksoisliäkkisi peilaa sitä sinulle. Harmoninen kaksoisliäkkiliitto on jumalallinen rakkaus. Ja tämä on se, miksi me opetamme, kuinka linjautua sen kanssa, jotta voit linjautua harmoniseen kaksoisliäkkiliittoosi. Tämä ei ole täydelliseltä olemista. Sinä olet jo täydellinen universumin luojan luomuksena. Mutta tämä on lukkojen puhdistamista. Sinun ydinlukkojen, jotka ovat lukkoja rakkauteen ja sinun harmoniseen kaksoisliäkkiliittoosi. Kun sinä lisäät tämän työkalun, tämän harjoituksen ja meidän opetuksemme tästä kirjasta, tulet kokemaan seuraavia positiivisia tuloksia ja sinä tulet tuntemaan kannustusta jatkaa eteenpäin. Jotta sinä saat harmonisen kaksoisliäkkiliiton, sinun tulee sitoutua sinun henkiseen työhön ja prosessiin, jonka jaamme kanssasi, ja menet täysillä sisään. Menet kokonaan ja täysin sisään. Jos sä menet vain puoliksi sisään tähän työhön, sä tulet saamaan vain puoliksi valmiita tuloksia. Mutta jos sinä menet kokonaan ja täysillä, niin sä tulet saamaan kokonaisia ja täysiä tuloksia. Sinulla ei ole mitään menetettävää, ainoastaan kaikkea jumalallista saavuttaa. Kun sä tapaat sinun kaksoisliäkkisi, sinä tulet juoksemaan niin moniin lukuisiin pieniin ongelmiin ja harmituksiin. Ja niillä kaikilla on potentiaalia heittää sinut ja kaksoisliäkkisi vastakkaisiin suuntiin. Eikä se ole sen arvosta. Ei ole sen arvosta, että sä menetät kaksoisliäkkisi näiden pikkusten harmitusten takia. Tee harjoitus, the mirror exercise, ja nämä harmitukset tulee avautumaan.
Jos sinä valitset, että sä et tee mirror exercisea, niin nämä harmitukset voivat oikeasti pilata sun mahdollisuuden harmoniseen liittoon ja sun kaikista täydellisempään rakastajaan. Älä anna tän lipsahtaa ohi. Sä voit skipata, hypätä yli ihan minkä muun alueen tahansa tästä kirjasta, mutta älä hyppää The Mirror Exercise-harjoituksen yli. Olet velkaa sen itsellesi ja sinun kaksoisliekillesi, että sinä opettelet tämän materiaalin ja käytät sitä. Sinä et voi saavuttaa harmonista kaksoisliekki-liittoa ilman sitä. Luota minuun, koska tämä on se prosessi, jolla minä olen saavuttanut minun menestykseni. Ja niin monet muut parit, jotka ovat kaksoisliekki nousukoulussa, ovat saavuttaneet harmonisen liiton heidän kaksoisliekkiensä kanssa. Jos sinä valitset tehdä tätä työtä, sinä tulet olemaan yksi heistä, joka tulee vetää puoleesi ja pitämään sinun harmonisen kaksoisliekki-liiton ikuisesti ja ikuisessa elämässä. The Mirror Exercise silti räjäyttää mieleni joka kerta, kun teen sen. Teen sen ja se auttaa parantamaan minun ydinlukkoni, minun rakastettuuni joka ikinen kerta. Vaikka toisinaan se on hyvin vaikeaa katsoa sitä. Jos se toimii, on se totta. Ja jos se on totta, se toimii. Sinun ei tarvitse ymmärtää, kuinka ja miksi tämä täysin otetaan uudelleen. You don't have to need to understand. Sinun ei tarvitse täysin ymmärtää, kuinka tai miksi se toimii, jotta sä voit täysin täydentää tämän prosessin. Minä kutsun sinut täyttämään tämän prosessin ja sä tulet keräämään hyödyt ja tulokset koko matkalta. Suurin hyöty ja tulos on todellinen sisäinen rauha, onnellisuus ja syvemmän tason rakastaminen sinun kaksoisliekkisi kanssa. Olit sitten kaksoisliekkisi kanssa yhdessä tai et. Mennään läpi askeleet, joita olemme käyneet läpi tähän asti. Eli askel 1. Kirjoita lyhyt, ytimekäs lause harmituksesta, jonka koet. Askel 2. Kirjoita lause uudelleen ja käännä se osoittamaan itseäsi. Askel 3. Kysy itseltäsi, onko tässä lauseessa yhtään totuutta. Ja mene syvemmälle, kunnes sinä löydät juuri syyn. Mutta sinä olet älykäs henkinen olento, joten sinä valmiiksi tiedät vastauksen, että se on kyllä. Koska se on mitä sinä koet. Sun kokemuksen ja tietoisuuden tuloksena. Sinun tulee kirjoittaa tämä harjoitus päiväkirjaan tai paperille. Minun henkinen opettajani painoitti tätä minulle niin monta kertaa. Ja hän oli oikeassa. Taika tapahtui joka ikinen kerta, kun minä kirjoitin askel 1. Ja sitten kirjoitin uudestaan askel 2. Ja käänsin sanat ympäri osoittaen itseäni. Tämä on paras tapa oppia ja sitoutua sinun uuteen henkiseen harjoitukseen, tuodaksesi sinun pysyvä harmoninen kaksoisliekki-liittosi.
lopulta sinä tulet olemaan tämän harjoituksen mestari. Ja sinä voit tehdä sen päässäsi ihan missä vain, minne ikinä menetkin. Mutta sä et pääse sinne ennen kuin sä tulet tutuksi tähän prosessiin kirjoittamalla sen ylös päiväkirjaasi. Mennään askel 4, eli täällä on The Mirror Exercise Step 4, askel 4. Eli puhu tälle sisäiselle aspektille itsessäsi, joka aiheuttaa tämän harmituksen tai ongelman, ja rakasta itseäsi. Tämä on, missä paraneminen ottaa sijan, jossa sinun kiusaava sisko tai sinun kaksoisliekkisi, joka koustaa sinua, ei enää kiusaa sinua, ei enää häiritse sinua. Kun sinä et enää koe harmituksen kokemusta sinun todellisuudessasi ja sinä koet helpotuksen sinun värähtelyssäsi, energiassasi, on se selkeää, että sinä olet parantanut sen. Jos se jatkaa ylös tulemista uudelleen ja uudelleen, jatka The Mirror Exercisein tekemistä, kunnes sä olet lopulta löytänyt ja paikantanut juuri syyn ja parantanut sen. Toisinaan paraneminen tapahtuu kerroksittain. Kun sinä olet lopulta parantanut sen, se ei tule enää ylös tai nouse pintaan sinun kokemuksessasi, eli sun fyysisessä maailmassa. Kun sinun siskosi kiusaaminen aidosti loppuu ja loppuu harmittamasta sinua, sinä olet täyttänyt paranemisen ja tässä aspektissa itseäsi. It's eerie, eli se on vähän, tää on ikään kuin vähän semmoista, mä nyt ehkä löydän sille sellaista sopivaa suomenkielistä sanaa, mutta se on eräänlaisesti niin kuin vähän sellainen taianomainen juttu, että miten se toimii. Se on mahtavaa tuloksia, joita sä saat tekemällä sun sisäistä työtä. Katsotaan askel 2 lausetta uudelleen. Olen harmistunut itseäni, koska minä aina kiusaan itseäni joka kerta, kuin puhun itselleni. Me tulemme nyt puhumaan sille puolelle itseämme tässä esimerkissä, joka kiusaa meissä itsessämme kaikkea rest of us, kaikkea loppua meissä itsessämme. Pidetään mielikuvitteellinen dialogi. Jotta me voidaan tehdä tämä, meidän tulee pystyä tulemaan kasvatusten ja kuuntelemaan tätä puolta itsessämme, joka aiheuttaa tämän ongelman. Joten me mennään keskukseen itsessämme ja me puhumme tälle energialle itsessämme, joka tuntee tämän harmituksen. Hei, miksi sinä kiusaat minua? Vastaus on, koska sinä et ole kaunis, sinä et ole täydellinen, etkä sä ole hyvä. Sinä vaistomaisesti sanot takaisin tietämällä totuuden.
minä tiedän, että minä olen kaunis, minä olen täydellinen ja minä olen hyvä universumin luojan silmissä. Sä olet nyt alkanut antamaan itsellesi rakkautta, jossa oli rakkauden puutetta. Tämän jälkeen odota ja katso, kuuletko mitään, mitä tämä energia tai aspekti sinussa vastaa takaisin. Toisinaan tämä voi olla tässä, eikä tuu lisää vastauksia. Sinä olet julistanut, että sinä olet kaunis, täydellinen ja hyvä tälle puolelle itseäsi, joka aiemmin uskoi muuta. Ja ehkä tämä on kaikki, mitä sinun tarvitsee tehdä. Ja ongelma on silloin ratkaistu. Ja ainoastaan läpi sinun itsesi rakastamisen. Mutta ehkäpä sinä kuulet jotakin muuta. Esimerkiksi sinä et ole täydellinen. Kun sinä olit 5 vanha, sinun äitisi kertoi sinulle harjata hiuksesi, jotta sinä näytät hyvältä. Mutta sitten sä menitkin syntymäpäivän juhlille ilman harjaamatta sinun hiuksiasi. Joten sinä et ole täydellinen, etkä sä tällöin voi olla myöskään rakastettava. Tässä tilanteessa sinä voit puhua sinun sisäiselle lapselle tai tälle lapselle, johon on sattunut sun sisimmässä, sinun itsessäsi, ja muistuttaa häntä, että hän on rakastettava, absoluuttisen kaunis, jumalallisesti täydellinen ja hyvä. Sinä saatat ja voit halata tätä lasta. Ja voit lähettää rakkautta tuomalla tälle puolelle itsessäsi syvimpään keskukseen sydämessäsi. Sinun ainoastaan tarvitsee löytää lähde, paikka sisimmässäsi, joka ei ole rakastava, ja antaa sille rakkautta, jota se kutsuu. Tämän jälkeen tämä puoli sinussa, joka sanoo, että sinä et ole kaunis, jumalallisesti täydellinen tai hyvä, tullaan integroimaan sinun kokonaiseen itseen. Ja sinun kokemus, harmitus, kun siskosi yrittää kiusata sinua, ei enää tapahdu, koska sinä tiedät totuuden itsessäsi. Se voi jopa lopettaa kiusaamisen kokonaan, koska ei ole enää nappia, jota painaa. Tämä työkalu toimii kuin taika. Sinä haluat päästä jyvälle tässä ennen kuin tapaat kaksoisliäkkisi, koska kaikki harmitukset tulee nousemaan nopeasti ja voimallisesti, kun sinä olet sinun kaksoisliäkkisi kanssa. Syy, miksi kaksoisliäkki-energia on voimallista, on koska kaksoisliäkki-energia on hyvin korkeasti moninkertaisempaa ja voimaantuneempaa verrattuna energiaan soulmateien tai muiden romanttisten suhteiden välillä. Kaksoisliäkkisi on sinun täydellisin ja selkein peili sinun ajatuksistasi, sinun tunteistasi ja sinun valinnoistasi. Tehdään esimerkki Railista ja tuodaan enemmän selkeyttä tähän harjoitukseen. Eli askel 1, kirjoita ylös lyhyt ytimekäs lause harmituksesta, jonka koet. Eli Raili on nyt tämä työkaveri. Raili harmittaa minua, koska hän odottaa, että annan enemmän meidän työsuhteessamme kuin mitä minä vastaan
vastaanotan häneltä takaisin. Ja askel 2 voit kirjoittaa tai kirjoita tämä lause uudelleen osoittaen se itseäsi. Olen harmistunut itseeni, koska minä odotan, että annan enemmän suhteessa itseeni kuin mitä minä vastaanotan itseltäni itsessäni. Askel 3. Kysy sinulta, onko tässä lauseessa yhtään totuutta. Ja mene syvemmälle, jos tarvis, kunnes löydät juurisyy tähän ongelmaan. Kyllä, tämä on totta, koska minä en anna itselleni, mitä minä tarvitsen. Minä odotan itseni antavan enemmän minun suhteeseeni kuin minä voin. Minä teen näin, koska minä toivon, että minä saan jotakin minun suhteissani, mitä minä en ole antanut itselleni jo. Askel 4. Puhu tälle puolelle itsessäsi, joka aiheuttaa tämän ongelman, ja rakasta itseäsi. Sulje silmäsi ja kuvittele tämä epälinjautunut puoli itseäsi seisovan vierelläsi tai lähellä sinua. Kysy, miksi sinä toivot, että sä saat enemmän suhteestasi, mitä sinä et jo valmiiksi anna itse itsellesi, voit sanoa. Koska en halua tulla rakastetuksi. Haluan välttää rakastumista, koska en ansaitse rakkautta, se voi vastata. Mutta sinä ansaitset rakkautta, voit sanoa. Pysähdyt ja kuuntelet. Tuleeko muita vastauksia? Jos sä et koe syvempiä ongelmia nousevan pintaan, sä voit kysyä tältä puolelta itseäsi, mitä se tarvitsee tunteakseen rakastetuksi. Ja se voi vastata, että minä tarvitsen, että minua pidellään ja minulle kerrotaan, että minä ansaitsen rakkautta, se voi sanoa. Tämä puoli sinua aina kertoo sinulle, mitä se tarvitsee tunteakseen rakastetuksi. Kaikki, mitä sinun tarvitsee tehdä nyt, on antaa tälle puolelle itseäsi juuri se, mitä se pyytää sinun tarvitsevan, jotta se tuntee tulleensa rakastetuksi tai ansaitsee sen rakkauden. Ja tee se sinun mielikuvituksessa. Pidä tätä aspektia itsessäsi sinun mielikuvituksissasi ja kerro hänelle, että se ansaitsee rakkautta. Kun sinä tunnet, että tämä puoli sinua on tullut rakastetuksi täysin, on The Mirror Exercise valmis. Yksi psykologinen ja fysiologinen hyöty tässä visualisaatioaskeleessa Mirror Exercisea on, että tämä on tieteellisesti todistettu, että aivot ei tiedä eroa näiden kahden välillä, eli mitä sinä näet ja koet fyysisessä maailmassa ja sen välillä, mitä sinä näet ja koet, kun sinä käytät sinun visualisaatiota ja henkisiä kykyjäsi. Syvä totuus tätä tiedettä on sen suuri vaikutus sinun terveyteen ja paranemiseen, koska sinä kirjaimellisesti voit mennä ajassa taaksepäin ja parantaa sinun lapsuutesi antamalla itsellesi sitä,
mitä sä et silloin saanut. Sinun aivot ja tietoisuus tulee reagoimaan kuin sinun täydellinen lapsuus tapahtui, koska sinä annat itsellesi sinun täydellisen lapsuuden. Ja paraneminen tapahtuu, koska synapsitiet eli hermoliitos sinun aivoissasi uudelleen johdoittaa kohti positiivisuutta, onnellisuutta, hyvää oloa kuin masennusta, ahdistusta tai muita mentaali- tai psykologisia epätasapainoja. Saalia on erityisesti keskittynyt parantamaan hänen lapsuuttaan, jossa hän meni ajassa taaksepäin hänen mielessään. Ja hän paransi, kun hänen äitinsä ei pidellyt häntä vauvana tai taaperona, eikä häntä myöskään rintaruokittu. Hän visualisoi myöhemmin tämän kokemuksen. Olla vauva, joka tarpeet hoidettiin täydellisesti. Hän visualisoi olleensa täydellisesti rakastettu, pidetty ja rintaruokittu hänen jumalallisen äidin kautta. Saalia oivalsi, että kun hän ei ole näitä ydinsitoutumisen kokemuksia hänen biologisten vanhempien kanssa, on vaikuttanut hänen koko elämäänsä siihen saakka aikuisuutta, kunnes se alkoi tekemään tätä harjoitusta ja työtä. Hän ei enää koe näitä negatiivisia seuraamuksia tämän voimallisen visualisaatioaskeleen takia tässä The Mirror Exercisessa, eli tämä askel 4. Saalian mielessä hänellä oli mahtava lapsuus, eikä enää koe harmituksen kokemuksia tuloksena, jossa hänen tarpeitaan ei ole tavattu tai kohdattu hänen biologisien vanhempien kanssa, kun hän on ollut vauva ja lapsi. Kun sinun lapsuus on täydesti parannettu, olet sinä valmis astumaan, tutkimaan ja kokemaan sinun todellista aikuisuutta. Jos menemme takaisin siihen, mitä mainitsin aiemmin, sinä voit olla täysin varma, että olet valmis sinun parantamisessa tai parantumisessa, kun sinä et enää koe näitä harmituksia, esimerkiksi työkaveri Railin surkea tai kuivat työodotukset ei enää harmita sinua. Jos sinulla on edelleen haasteita saada askel 4 päätökseen tai tämä visualisaatio päätökseen, tai sinä tarvitset vähän boostia itsesi rakastamiseen, yritä uudelleen seurata tätä visualisaatioharjoitusta, jotta sä saat tämän askeleen päätökseen. Ja sitten täällä on visualisaatio. Eli visualisaatioharjoitus
The Mirror Exercise Step 4.1, eli täällä on askel 4. Sulje silmäsi ja ajattele, että tapaat tämän puolen itseäsi, joka ei tunne rakastetulta. Puolen itseäsi, jonka olet identifioinut, tunnistanut, joka luo näitä ongelmia, joita nousee pintaan. Kutsu se lähemmäs itseäsi ja sitten kutsu hänet syleilyysi halaukseen. Halaa tätä puolta itsessäsi avoimin sydämin, tuomalla tälle puolelle itseäsi syvällinen rakastava halaus. Kerro tälle puolelle itseäsi, kuinka paljon rakastat sitä ja vedä sitä vielä jopa lähemmäs itseäsi. Jos se ei ole vielä täysin sulautunut sinuun ja tullut osaksi sinua, anna sille enemmän rakkautta. Valitse rakastaa tätä puolta sinussa, joka kutsuu rakkautta täydesti. Resepti on aina enemmän rakkautta. Mä toistan. Resepti on aina enemmän rakkautta. Rakasta tätä puolta itsessäsi 10 kertaa enemmän, 1000 kertaa enemmän, 1 000 000 kertaa enemmän. Sinä voit jopa kuvitella valkoisen tai värikkään säkenöivän valon sydänkeskuksessasi ja kehittyvän täydelliseksi rakastavaksi valoksi. Sinun alitajuinen mieli tulee tekemään kaiken työn sinulle, jos sinä valitset visualisoida ja rakastaa tätä puolta itsessäsi, joka on epälinjassa rakkaudesta. Kun sinä aistit tämän osan puolen itseäsi, että se on rakastettu ja integroitu ja huojentunut rauhasta, on tämä harjoitus valmis. Ja täällä on vielä nämä The Mirror Exercise-askeleet. Eli askel 1. Kuvaile lyhyessä ytimekkäässä lauseessa harmitus, jota koet. Askel 2. Kirjoita lause uudelleen ja käännä se osoittamaan itseäsi. Askel 3. Kysy itseltäsi, onko tässä lauseessa yhtään totuutta. Ja vastaus on aina kyllä, koska se on sun kokemus. Askel 4. Puhu tälle puolelle itseäsi, joka aiheuttaa tämän harmituksen, ja rakasta itseäsi, kunnes koet rauhaa, täyttymystä, helpotusta sisimmissäsi. Tee visualisaatioharjoitusta pidemmälle paranemiseen, jos on tarpeen. Ja sitten me tullaan peiliharjoituksen The Mirror Exercisein Final Thoughts, eli viimeisiin ajatuksiin. Ja The Mirror Exercise on hyvin voimallinen työkalu. Vetää puoleesi sinun kaksoisliekkisi ja ylläpitämään pysyvä harmoninen kaksoisliekki-liitto. Se on voimallinen, koska se tuo sinulle uuden päätöksen opissa tai haasteessa, joka on askeleen lähempänä sinun kaksoisliekkiäsi ja harmonista kaksoisliekki-liittoasi.
Tämä on siksi, koska se puhdistaa lukot, jotka ei salli sinun kohottaa sinun värähtelyäsi ja olla harmonisen kaksoisliekki-energian mätsi värähtelytaajuudella. Ja tämä tietysti blokkaa sua kokemasta syvemmän tason rakastamista. Kun sä valitset sinun kaksoisliekkisi, ja sä olet tehnyt näin, jos sä oot tästä kirjasta käynyt Attracting Your Twin Flame Meditation Exercise, eli tässä kirjassa on vedä puoleesi kaksoisliekkisi meditaatioharjoitus. Sinä olet aloittanut sinun kaksoisliekkimatkasi pysyvään harmoniseen kaksoisliekki-liittoon. Kun sinä teet valinnan, on sinun valinnas on voimaa. Tämä valinnan voima välittömästi tuo sinulle, mitä sinä pyysit. Sinä voit käyttää valinnan voimaa, vetää puoleesi ihan mitä sinä haluat. Tässä tapauksessa menemme askel askeleelta kohti sinun kaksoisliekki-harmonista liittoa. Kun sinä valitset olla sinun kaksoisliekkisi kaikki mitä sinun tulee vetää kaksoisliekkisi puoleesi, tulee sinulle täydellisessä tilassa ja nopeudessa sinulle. Resurssit ovat tehty sinulle saataville, kun sinä olet vaatinut itsellesi tuen harmoniseen liittoon. Toisinaan sinä voit kokea haasteita, koska sinä tunnet harmituksia. Jos sinä tunnet harmituksia ihan millä tavalla tahansa, tee The Mirror Exercise puhdistaaksesi harmitus. Jos olet yhtään kuin minä, sinä et tule uskomaan, että harmitus on jostakusta muusta tai toisesta. Jos sä olet halukas lykkäämään tai keskeyttämään loogisen tuomitsevuuden ja mennä syvemmälle, yksinkertaisesti tekemällä harjoitus, kun sinulla on harmitus, sinä tulet löytämään ja huomaamaan, että tämä on tehokas paraneminen sinun harmitukseesi syvällä sisäisellä tasolla ja yleisesti siihen sun juurisyyhyn. Tee siitä tapa sinun suhteessasi, liitossasi, sinun elämän kokemuksessasi. Astu muutamaksi minuutiksi joka kerta, kun huomaat, että joku harmittaa sinua. Saalia ja minä teemme säännöllisesti, otamme säännöllisesti taukoja, kun jotain harmitusta tai riitaa on pinnassa, ja me tehdään The Mirror Exercise. Useasti kun me tulemme takaisin toistemme luo, ei ole enää mitään, mistä riidellä tai mikä harmittaa. Me koemme parempaa kommunikaatiota, yhdessäoloa
ja syvempää autenttista läheisyyttä. Jos sitä ei ole, me jatketaan The Mirror Exercisein tekemistä. Jos sinä koet jotakin ja tiedät, että se on epälinjassa sinun jumalallisen itsesi kanssa, mutta sinä et usko, että sinä tunnet harmitusta, on tämä korkea merkki siitä, että olet turruttautunut. Eräs nainen tuli ja sanoi, että hänen partneri hyväksi käytti häntä, mutta hän ei tuntenut harmitusta siitä. Tämä tietoisuus salli minun indikoida sen, että hän oli turruttautunut. Hän oli turruttautunut aina, kun se tuli hyväksikäytön kokemiseen tai kokemukseen. Selitin hänelle, että hän on turvassa, kun hän tuntee omat tunteensa. Ja tunnustaa hänen harmituksen, että hän on tullut hyväksikäytetyksi. Minä sitten autoin häntä identifioimaan tämän ydinharmituksen, joka on harmitus hänen itsensä hyväksikäyttää itseään. Oli hän silloin valmis tekemään 2 muuta askelta The Mirror Exercisesta. Ja hän kiitti minua, että autoin häntä parantamaan hänen pitkään kestäneen historian hyväksikäytöstä ihmissuhteissa tai parisuhteissa. Kun saat Mirror Exercisein päätökseen, jokainen harmitus parannettu, sinä tuot itsesi jokaisen askeleen lähemmäs sinun kaksoisliekkiäsi ja harmonista liittoasi. Älä huolestu, jos et heti ymmärrä ensimmäisillä kerroilla, miten tämä harjoitus menee läpi. Jatka sen tekemistä ennen kuin ymmärrät, kuinka tehdä sitä ja pääset sen rytmiin. Tämä on absoluuttisesti ja yksiselitteisesti olennainen, jos sinä olet vakavissasi ylläpitää sinun ikuisen kaksoisliekkiliiton täydellisessä harmoniassa. Tulet nopeasti huomaamaan, miksi Mirror Exercise on tärkeä harjoitus sinun liitossasi. Jos sinä haluat ylläpitää sen, kun sinä tulet yhteen kaksoisliekkisi kanssa ja kasvat lähemmäs sinun kaksoisliekkiäsi. Itse asiassa sinä oivallat ja arvostat, kuinka ihana tämä työkalu on läpi sinun matkasi harmoniseen liittoon ja sinun täydelliseen liittoon yhdessä kaksoisliekkisi kanssa. Lopulta valinta mestaroida The Mirror Exercise tulee muuttamaan, kuinka sinä koet sinun todellisuutesi. Ja se tulee voimaannuttamaan sinua mestaroimaan, tietoisesti luomaan jokaista puolta sinun elämässäsi, joka sisältää sinut ja kaksoisliekkisi pysyvässä harmonisessa liitossa.
tekemällä The Mirror Exercisea, kirjoittamalla ylös se lukuisia kertoja. Minä rohkaisen tätä monta kertaa, kunnes sinä tunnet mestaruuden tietämisessä. Ja completing, eli loppuun pääsemisessä tämän työkalun kanssa sun sisäpuolella. Sä tulet huomaamaan, että kirjoittaminen ei välttämättä enää palvele sinun prosessia. Sinä tulet astumaan, jossa voit tehdä tätä prosessia sinun päässäsi, sinun mielessäsi. Sä pystyt kääntämään nominit, pronominit toisinpäin ja sitten rakastamaan itseäsi. Kun sinä olet täysin mestaroinut Mirror Exercisein, sinun ei tarvitse käydä läpi askeleita. Sinä huomaat, että sinä tunnistat harmituksen todellisuudessasi. Sinä välittömästi tunnet sen sinun omassa tietoisuudessasi. Ja sinä luonnollisesti annat itsellesi rakkautta, jota tarvitset. The Mirror Exercise kääntyy meditaatioksi, joksi sinä luonnollisesti, orgaanisesti ja sujuvasti teet päivittäisessä elämässäsi, mutta joka aina vaatii sinun tietoista huomiota ja erityistä tarkkuutta. Älä huijaa itseäsi tai ole yliinnokas, kunnianhimoinen ajatellen, että sinä voit suoraan hypätä mestaruuteen. Sinun tulee olla kärsivällinen ja tehdä työtä, mestaroida tämä perusprosessi ensin. Mestaroida prosessi tarkoittaa, että sinulla on oikea sisäinen pohja, jonka päällä seistä ja liikkua eteenpäin tavoitteeseesi kunnolla. Sinä voit ainoastaan saavuttaa sinun pysyvän harmonisen kaksoisliekki-liiton, jos sinulla on korkea halu oppia ja sinulla on korkea halu muuttua. Tämä on oikea taipumus tai ominaisuudet ja piirteet, jota jokaisella sitoutuneella henkisellä opiskelijalla on. Ja tämä on oppi, joka jokaisen tulee oppia. Sinun tulee oppia askeleet kirjoittamalla ne ylös. Sinun tulee oppia tuntemisen prosessi. Sinun tulee oppia, kuinka tunnistaa, identifioida harmitukset sisimmässäsi, sinun omassa tietoisuudessasi. Sinun tulee oppia tarkasti ja täsmällisesti kirjoittaa kaikki nämä 4 Mirror Exercise-askelta, jota se antaa ja vaatii sinulta ja sinulle. Ja kun sinä teet tämän,
tiedä, että sinä lopulta olet kykenevä tekemään sitä maksimaalisella helppoudella ja tehokkuudella, missä ikinä oletkin sinun päivittäisessä elämässä, koska sinä olet saavuttanut mestaruuden tässä. Ja se oli nyt se sivu 107, eli tämä on viimeinen luku. Ja siellä onkin sitten seuraava on chapter 6. Eli tosissaan tässä oli nyt tästä kirjasta suomeksi käännetty The Mirror Exercise. Eli tämän kirjan saa suomalaisista myös kirjaverkkokaupoista, mutta tämän saa myös Twin Flames Universumin nettisivuilta, joka itse asiassa ohjaa Amazonin sivuilla. Mulla on 3 kirjaa ja 2 niistä on, yksi niistä on täältä Suomesta ja 2 niistä on sitten ulkomailta tilattu, mutta se toimii molempiin suuntiin. Kirjoja on englanniksi ja käännetty myös espanjan ja saksan kielillä. Suosittelen ehdottomasti tätä kirjaa ihan jokaiselle ihmiselle, joka on kaksoisliekki-polulla ja jotka on matkalla omaan pysyvään harmoniseen kaksoisliekki-liittoon. Kiitos! Jatketaan sitten seuraavalla videolla, mitä on upheaval, eli nousu ja myllerrys, mitä tapahtuu, kun sä teet tätä The Mirror Exercise-työkalua. Eli minkälaisia oireita sä voit kokea siitä, että se vanha energia poistuu sun tietoisuudesta ja uusi tulee tilalle. Puhutaan siitä sitten seuraavalla videolla. Kiitos!